Tänään puhutaan paljon digitaalisesta kokemuksesta. Me ajatellaan sitä kyllä hyvin omnichannelina kokemuksena, jonka yksi osa on tämä digitaalisuus. Eli meillähän tietysti asiakas kohdataan myös siellä fyysisessä myymälässä ja sen täytyy saumattomasti liittyä sen kokemuksen siihen, mitä hän digitaalisessa maailmassa sitten saa. Mikä draivaa meidän designia? Sen pitää olla helppoa ja sen pitää olla intuitiivista. Eli sellaista, että sä et edes huomaa, että tämä nyt on kaikille verkkopalvelutekijöille varmaan aika annettu asia. Meidän pitää myös olla relevantteja siinä hetkessä. Eli tämähän on, niin kuin business, missä me ollaan, on hyvin tarvelähtöistä. Kun ensilumi tulee, se yllättää joka kerta myös vanhemmat, ei vain autoilijoita. Eli meidän pitää olla siinä hetkessä kiinni. Säätilalla on tosi iso merkitys meidän kaupankäyntiin ja sivuston kävijämäärinkin suoraan. Ja sitten meidän pitää olla, ja me halutaan olla hauskoja. Ja sanoisin, että me ollaan näiden 3 ensimmäisen kanssa pidemmällä kuin ton viimeisen kanssa, mutta sen kanssakin tehdään nyt sitten töitä ja katsotaan, mitä ehkä Frosmon kanssakin tehdään sitten siitä. Meidän digitaalisen kokemuksen suunnittelu pyrkii vastaamaan 2 tämmöiseen kysymykseen, mitä me aina toistetaan. How to dress my child? Mitä sille lapselle laitetaan päälle? Tämä on niin kuin joka aamuinen arkinen ongelma eteisessä. Mikä se keli nyt on? Mitä sille pistetään päälle? Ja toinen on sitten se, että miten me inspiroidaan siihen liikkumiseen. Tosiaan, niin kuin mainittiin, niin Sabilla on tehty alusta asti. Se on meidän weapon of choice ja ehkä siihen valintaan, tietysti en ole talossa silloin ollut, mutta aikanaan on varmasti vienyt paljon se, että me ollaan haluttu tehdä itsenäinen verkkoratkaisu. Ja silloin tällainen iso mitä sanoisin, kontrolloitu alusta tarjoaa siihen kaikki välineet. Siellä on varastonhallinnat, asiakaspalvelut, palautukset, kaikki mahdolliset. Meillä on niin kuin verkkotekemistä e-comia pidetty hyvin omana osanaan, eli ei ole ehkä niinkään integroiduttu muihin retailin osiin, vaan on tehty verkkoa hyvin omana ratkaisunaan, ja silloin on niin kuin luontevaa tietysti lähteä tällaisella isolla alustalla liikenteeseen. Ja toki maailma myös 2011 oli vähän erinäköinen kuin mitä sitä tänä päivänä on. Kuluttajan odotukset myöskin. Tosiaan noin 40 maahan toimitetaan. Meillä on kansainvälinen tiimi täällä Helsingissä. Eli suurin osa tästä, mistä mä puhun nyt, eli meidän e-com Westistä, joka tarkoittaa siis Eurooppaa, Pohjois-Amerikkaa, Kanada, no joo, siinä suurin piirtein meidän Venäjän verkkokauppa pyörii omalla alustallaan Venäjällä ja Kiina luonnollisesti Tmallissa, niin kuin kaikki muutkin. Eli niitä ei täältä sitten johdeta. Verkon luvuista sen verran, että 285 000 tuotetta lähtee ulos ja tosiaan 110 000 transaktiota vuodessa. 8 myymälää, 7 kieltä. Eli aika laajalla skaalalla palvellaan. Me ollaan valittu, että me halutaan olla relevantteja myös siinä mielessä, että me on lokalisoitu meidän kauppa esimerkiksi kaikille pohjoismaisille kielille. Sitten meiltä löytyy Saksa, Puola, meidän Int-kauppa, joka palvelee sitten muuta maailmaa. Mitä me tehdään sitten Frosmolla tällä hetkellä? Meidän yhteinen historia lähtee tällaisesta ongelmanratkaisusta, niin kuin varmaan monen muunkin kohdalla, että kun ei tämä nyt ihan taivu, ja ei me oikein tiedä, miten me tämä ratkottaisiin, mutta osasitteko te ehdottaa jotain? ja siitä sitten lähdettiin, ja iso tämmöinen juttu on tämmöinen verkkokaupan jo ihan konventio, eli tuotesuositukset. Meidän kaikki tuotesuositukset on tehty Frosmomassa. Niitä ei Hybris ehdota sieltä ollenkaan, vaan Frosmo käy tutkimassa, että mitä on ostettu tai katsottu, tai sitten me ollaan määritelty yhdessä tämmöisiä tip to toe, eli asukokonaisuuslogiikoita, että mitä näytetään, jos ostit pipon, niin mitä sä ehkä ostaisit sen kanssa, ja ehdottaa sitten niihin tuotteita. Ja sitten meillä on paljon tämmöisiä yksittäisiä, Reima Go on tällä tuotesensorina ehkä sellainen, että se tarvii omaa nostetta, niin sitten meillä on myös rakennettu logiikkaa siihen, miten sitä suositellaan eri kohdissa ostopolkua. Ja muutenkin huomaan tässä, kun itse luen listaa, että aika paljon laskentaan liittyviä asioita. Ja jos täällä on enemmän niin kuin IT-arkkitehtuurin kanssa painivia juttuja, niin tiedätte, että se, että mikään järjestelmä saadaan laskemaan, on aina haasteellista, niin me ollaan sitten siinä otettu Frosmoa avuksi.
Tässä on tosiaan meidän, se on väärä otsikko, mutta esimerkkejä, eli meidän suosituimmat, tämä on nyt haalarit tuotesivulta esimerkki, että näitä tuotteita on just nyt klikkailtu eniten. Frosmo käy tutkimassa meidän datalayerilta, että missä porukka on käynyt ja sen perusteella näyttää asiakkaalle tietoja. Tässä on sitten vaihtoehtoinen, näitä on katsottu eniten. Ja tässä ehdotetaan sitten, kun olet jo yhden tuotteen sivulla, että sä saattaisit tykätä myös näistä tuotteista. Eli on myös määritelty sille logiikkaa, että milloin näytetään, jos olet katsomassa haalaria, niin näytät tälle muita haalareita. Ja sitten on vielä tämä tapa, eli ollaan checkoutissa jo, niin kuin tiedätte, niin on aina hyvä muistuttaa, että oletko nyt varma, että puuttuisiko pipo tai hanskat tai joku muu juttu, niin näitä on myöskin tuotu sitten Frosmolla mukaan. Sitten tässä on esimerkkejä tämmöisistä nopeista ratkaisuista, eli me ollaan tarvittu apua siihen, että meidän aletuotteet näkyy, noi tagit, eli sekä toi Go-pylpyrä tuolla että alennus, niin ne tuodaan Frosmolla. Ja sitten checkoutissa tosiaan, kun tiedämme, että tämä on Reima Go-tuote, eli siellä on tasku sille sensorille, niin sitten tässä Frosmo muistuttaa, että hei, onko sulla nyt se sensori, joku sä oot ostamassa sellaista tuotetta, mihin se sopisi. Niin ne on sellaisia. Ja sitten on vielä tämä meidän Free Delivery Calculator, eli laskemme siellä, että 120 € on raja, niin kun nyt vielä lisäät korin tietyn määrän, niin sitten saat ilmaisen toimituksen. Eli tavallaan se niin kuin meidän asiakas ehkä osittain on semmoista paljon niin kuin tyypillistä, että ratkaisemme niitä, tuomme niitä asiakkaan odotuksiin vastaavia elementtejä nopeammalla tavalla. Ja se on varmaan aika tyypillinen tapa käyttää Frosmoa. Ja sitten toisaalta meillä ehkä nimenomaan se, että kun nämä pitää siis kaikki skaalata niihin kaikkiin kauppoihin, niin tuodaan myös sitä joustavuutta ja helpompia työvälineitä meidän kauppiaille, jotka voivat sit itse kontrolloida sitä, että mitä juuri heidän kaupassaan ehdotetaan markkinakohtaisesti, suosituksia ja muita. Niin autetaan siinä. Ja sitten meillä on tämmöistä ihan perinteistä juttua. Tämä on esimerkki meidän AB-testauksesta. Eli me tehdään Frosmolla paljon AB-testausta, itse asiassa tullaan sitä varmaan jatkossa vielä kasvattamaankin. Ja tässä on tällainen esimerkki, että me tehtiin tällainen tuoteheronostoelementti meidän kategoriasivulle, ja sitten se toimi niin hyvin, että me päätettiin toteuttaa se Hybriksessäkin. Eli tätä me tehdään paljon, että kokeillaan, AB-testataan, jos tulokset on hyvät, joko heitetään testi 100% päälle, tai sitten tehdään se itse ja mennään sitten Frosmolla taas seuraaviin testeihin eteenpäin. Tässä toinen esimerkki, jossa testataan erilaisten bannereiden toimivuutta eri kaupoissa. Näin. Olisiko kysymyksiä?